monesti ottaa tämmöisen sopivan jonkun pituisen pätkän. Tämä on hyvä kahtia. Panna tuo puoli johonkin toiseen roikkumaan. Ja mie en tee tätä teippausta, nimittäin jos tämän tekee, niin se ei pysty pelaamaan. Eli jos haluaa sellaisen pelattavan teippauksen, niin käsi tuommoiseen asentoon, missä se ei tunnu kipeältä, semmoiseen tämmöisen normaali asento. Ja vaan sinne polven. Noin. Ja pannee vaikka tuohon alapuolelle kiinni. Ja tässä on semmoinen kasi. Eli vetään täältä. Näin. Tullaan tänne. Käännetään taas tuosta. Näin. Kaikissa yksinkertaisuudessaan tässä. Ja pannaan tuo toinenkin meillä siihen muutaman kerran näitä kaseja tekee. Sen voi tehdä sitten toiselta puolen, pyöritä sitä. Se voi lähteä taas tuosta, että tämä niin sanottu pip-nivel, tämä ylimmäinen nivel jää vapaaksi. Niin. Vettää tuonne, tuonne ja taas tuosta. Ja tämän voi kanssa, tämän, että se pyssyy, niin tehostaa sillä, että tähän päälle pannee pari siivoa. Sitä ei tarvitse paljon, sitä ei tänne kannata vetää, se pyssyy. Tämä nyt estää sen, että tässä on semmoinen leikattava nivelside, niin se estää, se niin tukkee tätä liikkumista. Jos se pääsee liikkumaan liian paljon ja se estää taaksepäin menemistä, niin pannee sitten jo täältä asti kiinni. Nämähän tosiaan tyypillinen mekanismi siinä on, että peukalo käy täällä yli normaalien liikeratojen ja estetään tuonne. Tämä tukee sitä, estää, että se ei pääse uudestaan sinne, mutta mahdollistaa sen, että siinä pidetään mailasta kiinni ja menee hanskaan. Ja hanska tukee jonkun verran ja tällä pystyy pelaamaan. Hyvin niin kuin oikein käyttökelpoinen peukalon teippaus. Ja semmoinen helppo tehdä ja yllättävän hyvä. Siis silloin kun se peukalo on kipeä, niin se on helppo. Just. Nyt on tuossa teippiä. Kokeilkaa tää peukalo. Ja sitten tähän samalla tekniikalla tehdään myös sormet, niin tehdään sen jälkeen vielä sitten sormeen. Menee kasilla. Siinä on sormissa vain, että katsoo kumpaan suuntaan käy kipeää. Käykö tämä kipeää vai tämä kipeää. Niin se, että kummalta puolelta teippaus aloitetaan. Niin... No just mietin tuota peukkoa, kun se on tuolla teipattu, niin estääkö se kun tulee se teippi täältä? Ei se vai mikä se estää sen tämän liikkeen? Sehän... Kokeilepa. No se pitää teipata minun peukaloon. Siinä